Kuka se Miran auttaja voi olla? No, jos sillä on mitään sellaista. Tämä pakeneminen varmaan vaan pidentää sen tuomiota. Vai kun se vaan luovuttaisi ja ilmoittautuisi poliisille? Tämä on kaikki ton kusipään syytä. Hei, anna olla. Mennään vai... Sä oot ihan hullu. Lähden menee. Viola, sä joudut vaan itse vaikeuksia. Jyti. Ja sä pysyt sitten loppupäivän sellissä.